toivottavasti biokaasulaitos sitten saadaan pikkuhiljaa sitä eteenpäin, niin silloin saa leivätkin kuljettua asiakkaille biokaasuautoilla, ettei tarvitse käyttää fossiilisia. Niin. Näin on. Viljat ja polttoaineet tästä samasta läntistä. Niin. Ja terveellistä ruokaa. Kyllä tässä kaupunkilaisen silmin on paljon etuja. No joo. Tämä ei olisi Helsingin keskusta mahdollista. Mun käsittääkseni leipään tulee lisäarvo tästä tavallaan tämän lyhyestä kierrosta, mikä tässä on. Ja jos ajatellaan, että mä pystyn sitten kumminkin tässä on naapureitakin ja pystyn sen viljan toimittamaan leipomolle ja tuolla myllyssä mylläämään, niin mä uskon, että mä saan vähän enemmän viljasta ja uskon, että Peter saa vähän halvemmalla sitä jauhoa. Ja tämä on se tavoite, että päästään lyhyen kiertoon. Tämä on niin kuin vähän niin kuin tämä symbioosi niin kuin vanhan uusintaa, että sehän oli semmoista luontaistalousajassa oli yhdessä yksikössä ruoantuotannossa monia eri elementtejä ja nyt tässä pyritään sitten siihen samaan. Energiaa tarvitaan aina, tarvitaan leivänleivonnassa ja maanviljelyssä ja maatiloilla ja tietysti muuallakin tarvitaan energiaa, mutta koska se energia on uusiutuvassa muodossa ja saadaan se hiili takaisin tähän peltoon, niin uskoisin, että tämä malli, mitä suunnitellaan, on yksi niistä kestävimmistä toimiessaan niistä kestävimmistä tulevaisuuden visioista. Hävittää mekaanisesti rikkakasveja hyvin paljon, että tämä nurmikierto ja sitoo ravinteita maahan, niin tätä nurmea kumminkin tässä on, jotta sitä pystytään hyödyntämään kaasulaitoksesta, josta sitten saa taas leipomokaasunsa ja mahdollisesti kaasutraktoreita valmistetaan kolmella eri merkillä tällä hetkellä Euroopassa, niin tavallaan se kaasu saada sitten siitä hyötykäyttöön ja kiertokäyttöön, ettei tarvitse käyttää fossiilisia polttoaineita ja sitten tavallaan ne ravinteet, sitten, mitä ei viedä pois, niin voidaan sitten kohdentaa sellaiselle lohkolle, minne niitä tarvitaan, että jos nurmea viljellään ja sitten se kynnetään tuonne se nurmi, niin tavallaan ettei huuhtoutumia tuu, niin saadaan sen ravinteet talteen ja keväällä käyttää niille kasveille, mitkä sitä tarvitsee. Se on harmi, että nykyään tämä ketju on mennyt siihen, että luomulla nyt on onneksi vähän kohoava hinta, mutta perinteisessä viljelyssä niin viljalla ei ole juurikaan arvoa, että se on 12 senttiä kilo muistaakseni, 120 € tonni, joka sitten ei vastaa niitä tuotantokustannuksia, niin lisäarvon tuottaminen ja se lisäarvohan tietysti tarkoittaa, että se raaka-aine tai elintarvike on hyvä ja elintarvike hyvä, mutta myöskin tämä ympäristön näkökulma, niin uskon, että tämä ilmastonmuutos, kun se nyt on totta, siinä ei taida olla kukaan tutkija enää sitä vastaan, niin tavallaan tällä meidän yhteistyökuviolla niin saadaan sitten tuotettua mahdollisimman vähän niin ilmastoa rasittavaksi. Mä uskon, että siinä on monelle ne arvot on lähellä sydäntä. Eipä kaksi ihmistä paljon enempää voi sen asian eteen tehdä. No ei voi. Mutta jos ei tätä ole, ei ole leipää, eikä ole sitten myöskään leipää siellä kaupassa. Jos ei nämä ketjut lomittaudu toisiinsa, niin kukaan ei tule pitkällä ajanjaksolla pärjäämään. Että kyllä näiden täytyy olla yhteistyössä ja mä kyllä uskon tähän malliin kovasti. Joo. Kyllä Suomessa riittää vastaavalla mallilla aika monessa paikkaa tilaa vielä. Kyllä. Enää ei ole jauhoja saa pelkästään puhelimella tilaamalla, vaan siihen täytyy jotenkin itsekin olla vaikuttamassa ja huolissaan koko kasvukauden. Jaetaan nyt yhteiset murheet. Joo. Ja käännetään ne yhteiseksi vahvuudeksi. Aivan.